Mun kolmas silmä on mikitetty. Joo, tossa oli toi nuotiständi, mikä mä tarvin. Nuoriso muistaa vielä sanat, mutta mä oon dementikko. Hyvää ystävänpäivää. Seuraava kappale sopii mun mielestä tähän päivän teemaan erinomaisesti, sillä tässä käsitellään tämmösiä sydämen asioita. Tässä tiedustellaan, että kuka kohan tietäisi, että mitä se rakkaus on. I wanna know what love is.
Kiitos.